Suunnilleen 200% tuottoa 6 kuukaudelle. 200% tuottoa, jos äityy ahneeksi. 200% tuottoa, jos äityy ahneeksi. 200% tuottoa. Juhannus on Forex Cool. Forex Cool. Forex Cool. 200% tuottoa. Kapitaali säilyy. Juhannus on kapitaali säilyy. Juhannus on Forex Cool. Jos äityy ahneeksi. 200% tuottoa. Kapitaali säilyy. Ei kukaan jaksa semmoista. 300 000 euron tuottoa. 300 000 euron tuottoa 6 kuukaudelle. Kapitaali säilyy. 300 000 euron tuottoa. Samahan se on pankkitilissä. Ei kukaan jaksa semmoista. Siinä oteltiin sitten pimeä syksy, kylmä talvi. Siinä oteltiin sitten pimeä syksy, kylmä talvi. Turhaa. Pimeä syksy, kylmä talvi. Pimeä syksy, kylmä talvi. Turhaa. Ei kukaan jaksa semmoista. Juhannus on kapitaali säilyy. Juhannus on ei pankkikirjaakaan ole Suomessa harrastettu enää. Turhaa. Ei kukaan jaksa semmoista. Samahan se on pankkitilissä. Siinä oteltiin sitten pimeä syksy, kylmä talvi. Pimeä syksy, kylmä talvi.